Morjens vaan kaikille, meikäläisen nimi on Scoopi ja tänään me jatketaan Robloxissa Squid Game ja jengi tykkäs tästä tosi paljon, kiitos tosi paljon siitä. Hei, nyt lähdetään ja mennään tänne oven aukolle. Me ei saada hajottaa tota keksiä, mitä me saa. Ei! Meillä on enää minuutti aikaa tossa, että me päästään. Jos sä tykkäät näistä peleistä, niin jätä tässä kohtaa likee tilaa mun kanavaa, jos et ole vielä tehnyt. Mä oon huomannut, että puolet mun katsojista ei ole tilannut mun kanavaa, jos sä et ole vielä. Ja sä tykkäät katsoa mun videoita, niin paina sitä tilasnappia ja ilmoituskelloa. Jos tulta aina ilmoitus, kun tulee mulla uusi video. No niin, meillä on nytten 15 sekuntia aikaa, me päästään peliin. Ja nyt tällä kertaa koitetaan päästä paljon pidemmälle kuin viimeksi. Ja katsotaan, miten me selvitään. Mä en ole siis katsonut sitä sarjaa, että kuin pitkälle tässä oikeasti päästään, mitä nämä kaikki haasteet on, mutta sen lasitehtävään mä oon nyt pelannut viimeksi, mutta mä en suoriutunut siitä, joten nyt toivotaan, että me voitetaan se! Tähän voitto! Pelaajat alkaa valmistautua. Okei, no niin. Nyt, tällä kertaa me voitetaan. Meille tulee siis tähän ohjeet, miten tätä pelataan, eli tää on se perinteinen alku, ensimmäinen peli. Muoto, mitä me lähdetään pelaamaan, eli red light, green light, eli liikennevalo. Oh my god, tää oli jättävä! Älä liiku. Haluaisin puhua teille, mut mä en kerkee. Kaverit, älkää liikkuko. Pitäisikö meidän työtä joku? Se tuli näin! Kostetaan toi. Vitsi, onnistuuko mä tässä? Apua, älä tee mulle mitään, mä oon kiltti! Työnnetään toi. En mä halua tota Mariaa kaataa. Mä yritän kaataa toi sama tyyppi, joka kaataa mut. Vitsi, kun me ei saada sitä kiinni. Siis joissakin pelimuodoissa, mitä mä oon pelannut, esimerkiksi VR-nä tai jotain muuta, niin se puhuu englanniksi, se on vaan silleen punainen valo, vihreä valo, punainen valo. Sitten mä oon vaan silleen, mitä mä oon elossa, mitä tapahtuu? Mä olin just silleen, voi juman kautta näitä tyyppejä ihan oikeesti pöntälle sun kanssas. Mito? Kuoliko? Se liikkuu. Mitä? Miten ei? Varmaan ei siitä kuole sit, kun sä oot käynyt täällä näin, sä voit mennä pelleille. Mut mun mielestä niinku toi äskenen oli oikeesti niinku what the heck. Niin mitä sä voit tietää, että missä hetkessä sen sanoo? Tässähän se niinku höpöttää jotakin. Ja sitten se tulee niinku se punainen valo. Joten sä kerkeet reagoida siihen. Mut sit siinä englanniksi on vaan silleen punainen valo. Sitten sä delasit. En tiedä, oikeesti. Onnittelut, olit voittanut tästä ensimmäisestä haasteesta. Nyt meillä on tää keksihaaste. Mä halusin ton ympyrän, koska se ympyrä on kaikista helpoin. Please, antakaa mulle se ympyrä, koska mä halusin pelata sitä. Elikkä me ei saada hajottaa tota keksiä, mitä me saa. Ei! Oh my god, katso, että tää on kaikista niistä vai... Mitä? Vitsi, mun edessä kuoli joku! Okei. 30 sekkaa. Okei, ei ehkä mennä ihan hysteriseksi ihan rauhassa. Oikeesti nyt mä alkoin jännittää, koska mulla ei ollut ikinä tätä keksiä. Selvitään tässä, katsoja, että me selvitään. Oh my god. Siellä vaan kuuluu vaan laukauksia. Sain sen. Uhu. Kattokaa, kuinka paljon delaneet tyyppejä täällä. Siis mä meinasin pyörity. Tää oli oikeesti todella jännittävä, koska... Ei kyllä varmasti oo helpoin. Kattakaa nyt oikeesti, mikä näyttäis helpoimmalta teidän mielestä. Ehkä toi ympyrä. Joo, sit tää. Joo, no tää on niinku toisiksi vaikea ja sitten se laskuvarjo vaikea. Oi, tää on paha. Tää on tosi paha. Elikkä nyt meidän pitää liittoutua seuraajien kanssa tai seuraajien tyyppien kanssa täällä näin. Tai sitten... Me ollaan sitten kaikkia vastaan, koska tää nyt on aika paha, eli meidän nyt pitäisi mennä nukkumaan. Mutta oikeasti tässä kohtaa on tapahtunut silleen, että me ei olla saatu syötyä, mitään ei ole tarjolla meille ruokaa, joten me kaikki oikeasti ollaan tosi rageissa, me ollaan tosi vihaisia. Ja me pitäisi mennä nukkumaan, mutta meillä on niinku annettu pesäpallomailla, kohta se annetaan. Ja sitten sen jälkeen meidän pitäisi päsäyttää jengi kalloihin, että me niinku saadaan niinku pois noita toisia pelaajia. Ja näyttää siltä, että toi tonttu nyt tuolla on varmaan joku pay to win pelaaja, koska mä ymmärsin tässä voi varmaan pay to win.
taktiikalla voittaa. Nyt mä otan tuon pesäpallon mailan. Mä toivon, että täällä ei yhtäkään seuraaja, joka tulee mäiskimaan, koska jos mä pelasin teidän kanssa, mä sanoin, että se itse ei tulisi kivaa. Ei siis millään pahalla, ei millään hyvällä, mutta mä tiedän, kun mä oon ennenkin pelannut jotakin tällaisia pelejä, niin... Tai jotain saman tapaisin, että sun pitää niinku selviytyä siinä, niin te tuutte aina niinku puskeen mun päälle, eikä se oo kiva. Mutta sen takia mä en tuu tekemään tästä varmaan mitään katsojapelejä. Mut joo, pitäis ehkä harkita, tää harkita. Ehkä toisella akkoutilla voisi tulla. Se olisi ehkä hyvä idea. Mä nyt pysyn täällä näin turvassa. Mä ajattelin, että mä voisin tällä kertaa mennä päsäättää tuon tyyppiin tossa. Mä menen tähän keskikerrokseen joo. Me voitais mennä toi päsäättää päähän. Mut ehkä mä niinku koitan selviytyä. Koska se olisi paljon järkevämpää. Se nyt tuo hakkaa seinää. Pitäisikö mun käydä päsäyttämään? Viimeksi kävi huonosti. Katsotaan, että hakkaaks edelleen sitä seinää, koska jos mä menen hakkaa sen takapäin, niin se ei tajua. Hakataan se! Sai se! Nukkumaan siitä! Hyvää unta. Ei mä vaan autoin hei sitä, katso, että mä vaan autoin sitä. Hei, ei tää oo ilkeetä. Mä vaan olin ystävällinen. Okei, mä oikeesti jännittää sikäli, koska täällä on tosi paljon näitä pelaajia. Okei, tuolta on peityviin pelaaja. Mä lähden vetää silloin joku tommonen kontreili. Joo, skipperiino. Kato, terve! Terve, siellä on joku toinen tyyppi tuolla toisella puolella. Tuolla on toi peityviin pelaaja. Jännä, että kukaan ei hyökkää tonne. No, on toi joku ton perässä. Oh damn. Joo, kyllä se yrittää tuolla mäiski. No niin, me selvittiin tää eka yö. Sori, mä kämppäsin tossa, mutta mä oikeesti haluan päästä pidemmälle kuin viimeksi, niin tästä tulee oikein onnistunut video. Jaa tää hei video sun kaikille frendeille, jos silt tuntuu, jos sulla on joku ryhmächat tai joku, niin saa jakaa hei. Ja jos et vielä jättänyt likee, niin kiitos tosi paljon. Jos sä viitsit, se ei vie sulta kuin 2 sekuntia aikaa. Mä myöskin tehdään videoita tällaisia upeita. Täällä me ollaan oltu ennen. Okei, eli siis toi on syövyttävää se vesi, joka sitten tulee. Okei, mun olisi pitänyt ehkä lukea toi. No niin, meillä on hyvä onne. Katso, tää voi olla tuhon tuomittu kohtaus, koska mä en oo pelannut tätä ennen ja mä ymmärsin, että tää tulee jotain vettä. Mä en tiedä, mistä tulee. Tuleeko se tuolta alhaalta? Luultavasti. Ja täällä pitäisi olla jotain nappeja. Tää on nyt ensimmäistä kertaa pelataan tätä. Aika hyvä, että tässä niinku vaihtuu nämä järjestykset, koska muuten mä osaisin nämä ulkoa. Mutta tässä tulee se köydenveto, se oli kyllä helppo. Se ei pysty mitenkään juosta nopeampaa. Huomaatteko, että toi peityviin pelaaja tuolla pelaa? Se varmaan oikeasti rassaa tätä peliä niinku toista päivää niinku putkeen. Silleen niinku joka päivä pelaa ihan se koko ajan. Ei me päästään tästä näin. No niin vielä. Nyt tulee ihan vaikeuksia. Fit! No niin, meikadelas. No niin, meikadelas. No niin. Joo, älkää hei tuomitko, katso, että toi äsken oli oikeesti aika jännä. Siis mä yritin hyppää, ja mä en todellakaan tiedä tämän pelin niinku tekniikoita, että miten mä hyppään tosta. Hyppääkö niinku 2 metriä eteenpäin, vai metri eteenpäin, vai kuin paljon? Koska toi oli vähän niinku huono tuuria. Pitäis vähän enemmän pelaa tätä off the stream, niin tää olisi helpompaa. Tai off the camera. Mut mieluiten mä niinku saan kaikki nää ensireaktiot videolle, niin tää on paljon hauskempaa. Joo! Pikkasen sain niinku jytäistä päähän, herran jumalalle ees pitkälle. Aika suluvan näköinen toi skini. Ei täällä samoja pelaajia, jotka delasin äskeisessäkin. Tää on helppo homma. Mä ajattelin, että mä niinku ton kikkasin ton Liisan tossa näin. Okei, mä liikuin vahingossa. Joo, ei se liikkuu. Helppo homma. Tää voisi oikeesti olla vähän haastavampi mun mielestä. Jes, pääsin. Jes. Taas meillä on tää keksi. Vitsi, mä voisin tönäästä näitä tyyppejä oikeesti. Samalla se on se kova. Koitetaan hei, sit kun me ollaan saatu meidän keksi valmiiksi, niin tönäästään näitä tyyppejä. No ja nyt lähtee. Nyt meillä on tää kolmioinen. Miten ne on? Suoraan mun haareen väliin kuoli joku tyyppi. Mitä ihmettä? Miten jengi on noin huonoja? Jes, me saatiin se. Hei, kaveri, ei nukuta. Okei, sulla taisi totta noin, jaa. Aika moni delas. Ei tää nyt oikeesti niin vaikeeta. Mä en tiedä, pelaaks nää puhelimella. Mä en tiedä, onko ne samat servot. Joo, kaverit, vähän tsemppiä. Hei, mennään liukumäestä. Meillä on vielä 10 sekkaa aikaa. Päästäänkö mä tästä liukumäestä? Ei tää, ei kyllä toimi. Täällä on kans tämmönen, tääkään ei toimi. Mikä näistä ei toimi? Nyt päästään seuraavaan.
Ja toivotaan, että se ei oo se sama. Nytten valot sammu, katsojat. Tää ei oo hyvä juttu. Nyt alkaa taas tää hirveä verilöyly. Meillä on ainakin tää pamppu, että me selvitään sillä. Kukaan ei kyllä uskalla tulla mun luokse. Mä en näe kyllä ton tyypin nimeä tuolla. Ne tipahti muuten. Jos mä tipun tonne alas, niin aika paha. Saaks mä tuon väsätetty? No! Se löi mua 2 kertaa! Miten 2 kerralla se sai mut väsätetty? Mulla kävi huono tuuri. Oi vitsi noitten kanssa oikeesti. Apua. Siis jumalan kautta täällä on oikeesti koko ajan näitä töniäitä. Oikeesti siis kuumattaa, älkää oikeesti tehkää näin nyt, jättikää mut rauhaa. Jos me nyt voitetaan, niin herra jumala, mä oon todella tarkka. Mä en enää peleile tässä pelissä, koska nyt me ollaan taas tässä näin. Meillä on mennyt oikeesti tän videon kuvaamisessa jo 1,5 tuntia, joten nyt on pakko voittaa. Okei, nyt lähti valot pois päältä. Nyt selvitään tästä. Nyt me selvitään tästä. Pystää vaan paikoilla ja kukaan ei tule meitä. Ellei mä mene. Kummanes kerta tää on? Miks kaikki mua vastaan? Jes, me päästiin taas. Tää on viimeinen kerta. Viimeinen kerta, kun mä nyt yritän. Mä sain vihdoin kympyrän. Tästä mä en moko. Tän mä voitan. Nyt me voitaan Squid Game. Oikeesti, jos me voitaan Squid Game, niin... Wuu, tästä tulisi ihan sikajees. Mitä toi tekee tossa? Jumakaalte, nyt sä joudut kaatumaan. Kadu. Mä en liiku tässä sit mihinkään. Me voititaan kuule tällä kertaa. Loppu kohta kamerasta oikeesti muisti. Mulla on enää niinku alle 10 minuuttia. 10 minuuttia kautta mulla on aikaa enää kuvata. Se on tää tai koskaan, katsojat. Niin, me selviydyttiin tästä. Nyt päästään seuraavaan. Noniin, onnea matkaan. Nyt lähtee. NYT nyt! Meikä on siellä ekana. Katsotaan, miten me selvitään tästä tällä kertaa. Onnistutaanko me tässä näin? Nyt meille tulee... Joo, se oli vielä tuolla ylempänä. Se nyt riippuu sitten, selvitäänkö me. Kyllä mä uskon. Tällä kertaa me ollaan tosi paljon tarkempi. Me ollaan nyt oikeesti käytetty yli 1,5 tuntia tähän näin, että me päästään tähän kohtaan, joten nyt me selvitään. Okei, tää on vähän erilaisempi kuin viimeksi. Tai sitten ei. Ei ole. Okei, toi hyppäs tohon. Okei. Tää liikkuminen on tosi könkköstä. Ja me selvisin. Okei, pitää painata nappia. Selvä. Painata nappia. Tonne ei pääse. Toi vesi tulee tosi kovaa vauhtia. Nyt pitää juosta ja nopee. Nopee. Miksi meidän piti painaa edes tuon nappi? Onks tossa mitään järkeä? Okei. Ei, nyt me ollaan vielä alas. Okei, tossa tulee joku hyppy. Jes, me selvittiin tosta. Onkohan siinä oikeeskin Squid Game? Mistä tämmönen? Täällä on varovainen. Ei, tässä tulee tämmösiä... Parkouria. Okei. Mä en tiedä, että se hyppää automaattisesti tolleen. Herätään tuohon. Oh, me selvittiin! Jiit. Okei, mä jiittasin tuon tosta noin. Okei, selvittiinkö me? Huh, olipa se oikeasti helppo sitten niin kun jälkeenpäin nyt kun miettii, niin ei ollut kyllä niin kauhean vaikea. Nyt mennään seuraavaan vihdoinkin. Päästiin safe zoneen. Nyt tästä eteenpäin mä en kyllä tiedä mitä. Ei, köydenveto. Okei. Elikkä meidän pitää spämmää näppäintä ja koittaa mennä taaksepäin. Mä uskon, että me selvitään tästä. Nyt tää riippuu mun tiimiläisistä ihan täysin. Okei. Meidän on pakko saarattaa. Ei vitsi, toi toinen tiimi oikeesti pelaa kunnolla. Apua! Ei. Mistä me selvitään tästä? Saadaanko me? Ei, niillä on ihan liian ylivoima. Ei, mä jätän noin. Nyt nopeemmin Jonne, vetäkää sitä vipua! Sitä... Vitsi, vetäkää! Me pakko selviin! Nyt mä rämpään niin kovaa noppia kuin pystyn! Jätäks tämä oikeesti paine tätä niin nopeesti, mä voin pystyä? Oikeesti tää johtuu musta! Asetlas vaikutus! Ei! 4 sekkaa! 3 sekkaa! 2 sekkaa! Voitettiinkö se? Oikeesti!
tää näppäily oikeesti pisti niinku kuumaksi. Huhhuh, ei oo todellista. Mulla on tasan alle 10 minuuttia aikaa rekordata videota, joten nyt meidän on pakko parastakin voittaa tää tässä alle 10 minuutin sisällä. Ja nyt tulee tää lasitehtävä, mihin mä viimeksi jäin. Me ei selvitty tästä jostain syystä. Mä nyt vedän tää tosi varovaisesti ja katon kun muut pelaa, okei? Okay? Me mennään tuonne toiselle puolelle ja meidän pitää olla tosi varmoja, mihin me mennään. Elikkä meillä on kumminkin toi minuutti aikaa. Ja meidän pitäisi nyt jo lähteä. Elikkä nyt tohon selviää, okei? Okay? Jotkut tipahti. Katsotaan, että tää riippuu nyt, jos me jäädään. Ja se tipahti. Hop! Kuka keksi tää Squid Game? Tää on ihan liian vaikee. Miks mä en selviä? Klikkaa tosta videosta. Mulla tuli paha mieli. Jos sä haluat mulle hyvän mielen, niin klikkaa tosta videosta. Toi on tosi hyvä video. Jätä likee videolle, tilaa kanavaa ja klikkaa tosta videosta. Se on ihan varmasti superhyvä. Klikkaa. NYT. Nyt klikkaa. Klikkaa se. Tsekkaa seuraava video. Tsekkaa.